Mulla on dödöä. Mulla on euron kolikko. Tiputa se pöydälle 10 sentin korkeudesta. Okei. Avaa se sun dödön purkki tai se kansi. Okei, toi kuulostaa kyllä oikealta. Laita se sun euron kolikko siihen silleen pystyyn ja tönäse sitä silleen, että se pyörii silleen kyljelteen. Okei. No nakuttele vaikka sitä dödöpurkkia vähän siihen pöytään. Okei. Laita se sun euron kolikko silleen taas silleen pystypäin ja sit pyöritä sitä silleen, että se pyörii ihan sairaan nopeasti silleen ympyrää. What? No mä oletan, että siellä, jos se on dödö, niin siellä on joku semmonen niin kuin semmonen rullattava juttu, niin kokeile pyörittää sitä sit. Okei. No musta tuntuu, että sulla ei oo euron kolikkoa, mutta sulla on joku naula tai joku muu metallihärpäke siellä. Mä kyllä veikkaan, että sulla on dödö siellä. Mulla oli hammastahna.